mennään kohti Norjaa. Ollaan nyt tässä menossa ja tarkoituksena olisi tänään ajella Bodoon ja sieltä hypätä sitten laivan kyytiin tai lautan, mikä onkaan, kyytiin auton kanssa ja se menee Moskenessiin sinne Lofottien eteläkärkeen ja sieltä sitten lähtiä etenemään kohti pohjoista. Aika niinku fiilispohjalla mennään tämän reissun ajamisen suhteen. Pysähellään siellä, mikä näyttää siistiltä ja jos sattaa vettä, niin mitäpä pihalla olematta. Ajellaan silloin sitten vaan eteenpäin. Muuten ei oo aikataululla väliä, kunhan torstaina oltais Tromsassa, niin mulla on sieltä hotelli varattu, niin sinne pitää ehtiä. Joo, nyt tullaan tähän Ruotsin puolelle, niin vedetään täällä ensimmäinen stoppi. Kävästään tankkaamassa, kun täällä on ainakin aikaisemmin ollut huomattavasti halvempaa ainetta täällä Suomen puolella, niin käydäänpä katsomassa, mitä siellä nyt näkyy. 15,6 kruunua litralta. En tiedä paljon on siinä. On tämä aika paljon halvempaa nyt tässä Suomessa. Joo, nyt ollaan jossakin. Olikohan tämä Storforce, niin vissiin Euroopan iso vapaasti virtava koski. Niin pikku mutka tulee, kun ajelee tänne, mutta pakko tämä käydä katsomassa. Tai saattaako tämä ehkä nopeampi olla, jos on joku auto, missä ei tämmöstä nuorisoalustaa ole, niin kuin meikäläisellä täällä ihan hirveen nopeaa pysty ajelemaan. Olisi pitänyt vaan mennä sitä samaa reittiä, mistä sinne Alakujan meninkin, eikä lähteä sooloilemaan. Se oli matkalla jotakin armeijan aluetta ja ei ollut kenttääkään tai mitään, niin sitten vähän alkoi hirvittää, että vittu jos tänne menee rengas. Se oli aika karkeaa sorraa tuossa paikotelle, mutta aletaan pikkuhiljaa olemaan taas ihmisten ilmoilla, mutta ei tätä reittiä kyllä tarvi toisten ajaa, jos tänne joskus sattuu uudestaan eksymään. Mennään seuraavalla kerralla ihan pikiteitä pitkin. Maisemat on ihan komiat, mutta tie on, voisiko sanoa, että niinku paska. Maisemissa ei valittamista. No niin, nyt ollaan ilmeisesti niinku Norjan puolella. Päivän tavoite on saavutettu, että tarkoitus oli justiin, että maanantai
Joo, ollaan nyt täällä Bodosan. Pitäis suunnistaa sinne laivaan tai lauttaan, mikä onkaan. Ei siis mitään kärry, että mistä mä sen. Tuossa on joku Ruotsin laiva tuossa, mutta tuo mahtaa olla se, mihin mun pitäisi mennä. Mutta katsotaanpa miten mä sinne pääsen ja miten tämä terminaalitouhu täällä toimii. Ilmeisesti on justiinsa ajanut tänne, kun täältä tulee niin paljon autoja. Pääsisikö sinne sisään? Toisaalta sillä kyllä jonoa saattaa olla sen verran paljon. Meikäläinen jää ottelemaan se jokin kertaa. Kohtaan tuo selviää. Ei niinku... Tää vittu on mihin mun pitää ajaa. Moskenessiin mä oon menossa, joo. Ajanks mä niinku... En mä vittu tiedä. Ajetaan tähän aivan sama. Meikä ajaa tähän. Joo, paikka oli oikea, mutta... Eihän siihen laivaan mahtunut. Ei ole oikeastaan lähelläkään, että siihen olisi mahtunut. Mä veikkaan, että joutuu menemään tuolla, mikä lähtee täältä 22.30 ja se on puoli 3 yöllä vasta perille. Tästä tuleekin aika pitkä päivä. Maisemat on ihan kovia. Ei valitettavasti. Joo, nyt ollaan täällä laivassa. Joo, päästiin laivasta ulos. Ollaan täällä Koposeran sataman puolella. Nyt ollaan Honningsvågista menossa eteenpäin. En tiedä vielä mihin. Vähän mietin tässä eli Andenessiin, mutta tuli vähän semmonen vittumainen lenkki, jos mä sinne menen, niin tästä vielä vähän miettiä. Joku hyvä paikka kun löytyi. Ei muuta kuin autoparkki ja pääsis alkaa tekemään ruokaa, kun tää on meinaa jo nälkä olla. Täällä on muistanut kuvata tai mitään muutakaan. Mennyt aika tähän ajamiseen ja itekseen ihanut täällä maisessa. Ei oo muistanut kapulaa kaivaa esiin, että kuvaisi mitään. Honningsvåg oli kyllä ihan kiva paikka. Löytyi pari matkamuistoakin sieltä. Katsotaanpa mihin sitä päätyi. Jos näettikö löytyisi joku vähän parempi paikka. Tuommoinen aivan pikkuinen. Jos ei ala näkymään, niin se ei auta, kun
tuossa on joku päitä. Ja se silloin kallaa olisi. Miten meikäläisen käy? Lähetään paiskomaan ja katsotaan ihmettä. Joo, eihän tässä paljon oo taaskaan muistanut kuvana, että taukopaikka löytyi ja ruuat sain tehtyä. Ja sen jälkeen jatkoi sitten pikkusen matkaa ja löytyi kerrankin viimeisen päälle semmonen taukopaikka, oikein iso ja vessat ja kaikki. Siinä vetti vielä pikkusen ruokalevon perään ja nyt sitten ollaan taas tien päällä, että ajattelin eka, että ois siihen jäänyt yöksi, mutta en mä sitten jaksanut. Siellä on tänäänkin niin pitkänkö jaksa, että yli huomenna pitäisi Tromssassa olla, että se riittää meikäläiselle, että siellä on nyt. Ei sinnekään ennen kuin vissiin joku noin 250 kilsaa tästä. Kunhan ei sitä, että ollaan kohta tuossa Björkvikin. Mikä tie onkaan, se on siinä Narvikin lähellä. Sinne päin ollaan menossa, ajattelin, että siellä kävisi kaupassa ja sitten katsoo vähän, että lähteekö käymään Narvikissa huvikseen vai lähteekö takaisin pohjoiseen päin. Lofottien maisemat on vaihtunut tämmöiseen tunturiin pätkät. Kyllä se huomaa, että ollaan sieltä tulossa vähän niin pois päin. Joo, mä päätin lähteä tänne Narvikiin. Katsotaan nyt mitä täällä näkyy. Tämähän on semmonen vistiin vähän niinku isompi kaupunki. Toki ollaan aika myöhään jo, kello on kohta 7:30, niin kyllä varmaan 8 jälkeen pitää auki. Mutta käydään nyt kattelemassa, että mitä siellä näkyy. Oli ihan hyvä oloinen hukkaparkkikin tuossa matkalla, että ajattelin Narvikin reissun jälkeen siihen jää. Varmaan se onkin yöksi. Mä katsoin, siitä oli 220 kilsaa Tromssaa, eli huomenissa ei tarvitse paljoakaan ajella. No nyt tulee melko makien näköinen silta. Mietinkin, että tuossa oli tietulli nuo kamerat, että minkä helvetin takia. Täällähän on melko komia silta. En oo tämmöselläkään koskaan ajellut. Ja on muuten pitty. Saa nähdä miten tuo tietullihomma toimii, että noin mulle tulee sitten joskus vaan postissa perästä lappua, että maksataan. Nyt aletaan olemaan vissiin niinku kylillä. Narvikin toloppa tuli siinä ja täällähän tätä kyllä ja niinku pian näkyy. Joo, nyt ollaan hetki pyöritty täällä kylillä ja sen verran kova kulttuurielämys tämä reissu, että pitää syödä niinkin tarkkaan valitussa paikassa kuin mäkkäriin. Kävin sitten paikallisissa autokaistassa. Katsotaan maistuuko tämä erillään tuolla kämpillä. Joo, se tämä iltainen parkki on täällä rannassa. E6-tien varressa. Auto on siinä ja siellä on vettä. Tehdäänpä nyt pikainen esittely tänne, että minkälainen mulla on tämä systeemi. Tässähän on ihan vaan yhden hengen sängystä pattia siinä ja niin, ja on kylmälaukku ja siinä on ruokaa ja tuollaista vaatteet ja boosterit ja työkalut ja kaikki. Tämmönen hyvin simppeli setti on. Joo, heräsin tässä täältä Björkvikin, eikö Narvikin pohjoispuolelta ja vesihampat ja puin päälle nyt auto käy. Ja kello on se 6:03, niin ajattelin
ajattelin, että en tässä rupia tekee aamupallaa, vaan menen vähän kauemmalle paikalle. Lähdetänpä ajelemaan sinne päin sitten. Joo, nyt keksin tämän päivän suunnitelmaa, eli päästään tässä nyt kaupassa. Tuossa on muutama kilometrin päässä taas kylää, niin siellä kaupassa. Ja ajellaan Senjalle. Senja saarta on kehuttu. Jotkut sanoo, että olisi parempi paikka entä Lopotitkin. Sehän selviäkin mennään katsomaan, mutta joka vähän hakkee evästä ja sitä ei sinne Senjalle oo vissiinkö joku 150 kilsaa. Ehkä. Joo, ollaan nyt Finnsnessissä. Finnsnes, oiskohan ollut? Joku sen niminen paikka. Ollaan sen jälkeen menossa ja löytyi ihan siistejä tämmösiä, mitä lievaraastoja nämä nyt onkaan, niin tyyppi lähtee pari kuvaa ottamaan. Melkein jos löytyisi joku Biltema tai joku, mistä saisi sitä myrkkiä, millä nämä otukset saat pois keulosta, niin semmonen olisi ihan hyvä. Että pikkuhiljaa tuohon tuulilassinkin kertoja ja mennään vähän ulospäin niin. Melkoinen homma oli löytää tämä myrkky, mutta paikallisesta motonetista löytyi. Ei ollut Biltemässä ja ei ollut huoltoasemalla. Ei ollut missään. Niin nyt ei muuta kohtaa. Pesaastahan täältä askat pois, niin näkeekin jotakin. Joo, nyt ollaan niinku täällä Senjan saarella ja mä lähdin ajelemaan tämän ihan virallisen maiseman reitin. Saa nähdä mitä täällä näkyy, mutta oletettavasti se ainakin olisi, että olisi ihan kohtalaiset maisemat. Ja sitten tarkoitus voisi pysähtyä tuolla. Siellä tulee vissiin joku iso ranta. TMS, niin siellä voisi kävästä sitten mutka, mutta katsotaan mitä täällä näkyy. Se täälläkin ihan siistiä. Täällä Senjalla, että ei ne paskaa puhunut sen suhteen. Nätti paikka. Mutta vähän niinku Lofotitkin, niin täällä on kalastamisen kannalta nämä rantapaikat on kyllä vähän paskat. Että ne on aivan täynnä tätä kasvustoa, että et osaa oikein niinku päästä mitenkään fiksusti heittämään. Ittenikin onnistui jo telomaan. Niin nopea hyppäsi auton kyvistä ja siinä oli
sillä saaren tienoilla. Mutta irtosorraa aika paljon. Niin. Sehän luisti saman tien jalka alta ja rymyysi siihen, että palovi meni tuossa. No kämmeneen ei tullutkaan tommoset ihan pikkujälet onneksi. Mutta ei oo vaan mitään desinfiointiainetta millä puhistaa, niin vähän tympiä. Mutta minkä teet? Ei tuo auta. Ja nyt lähdetään taas jatkamaan. Nyt ollaan täällä Ersfjordin hiekkarannalla ja täällä on tuo tällainen kultainen vessarakennus, että kattoikkunat ja kaikki. Siellä olisi halunnut käydä asiansa, mutta sehän on löyty kiinni, että vajamajoja tuotu tilalle. Ei voi mitään. Ihan nättiähän täällä näyttäisi olevan. Joo, nyt olisi ruokahommia. En ole kertaakaan kuvannut vielä. Eli meikäläisellä on kaasutrangia, millä mä oon eväät tehnyt. Ja tänään pitäisi pettää kohtuukaan ruuhko tonni kalapaasta varmaan. En oo ikinä tämmöstä syönyt. Tai edes maistanut, saa nähdä onko tää mistään kotoisin, mutta pistetään vehkeet tulille ja lämmitellään ja maistellaan. Siinäpä se alkaisi olemaan valmis. Toivottavasti ei ainakaan hirveän pahasti palannut pohjaan. Paarmoja täällä on aika paljon. Joo, nyt tullaan Tromsaan, en tiedä. En nyt muista kumpi se äkkiseltään on, mutta ilmeisesti tuo silla yli pitäisi ajella ja täälläkin on näköjään tie. Sillä niinku narvikissakin jo. Varmaanko tuo silla yli rykäsee, niin niitä pitää sitten maksassa. Ja tuossa on näköjään peltipolliin. Ei ottanut kuvaa onneksi. Nyt ajattelin, että ajelen tämän Tromsan läpi
patteri, niin se on täällä halvempaa mitä Suomessa. Tuosta menee tuo tie sinne Sommaroihin. Ja onko se sitten nyt on ihan ok näköinen ranta, niin ajattelin, että tullaan ottaa nyt pari heittoa. Tuommoinen 24 grammanen apukarsi ja lusikka, niin katsotaanpa tulisiko sillä mitään. Aurinkolasit jäi autoon, ne on ne polarisoitu, mutta en mä kyllä tiedä. Hyötyisikö niitä täällä edes mitään, että melko kirkasta tuo vesi. Kokeillaan. Joo, nyt lähdetään täältä Norjasta kun mikään Tromsasta ajelemaan pois. Ja tästä tonne Kilpisjärveä kohti lähteä menemään. Ajattelin sitä käsivartta pitkin ajaa pois. Ja tuo sinne Ruotsin läpi, jos menee niin Kiirunaan ja Jällivaaran kautta, niin silloin kun mä niin hirviät ne tietyöt, että ei kehtaa lähteä sinne riskeeraamatta, menee vaikka renkaat tai jotain muuta autosta. Niin ei se ilmeisesti hyvä ole se käsivarrenkaan kautta se tie, mutta ei se ainakaan ihan niin paska ole. Ja joo, kävin tuossa XXL:ssä hakemassa vähän kalastusvehkeitä. Eilen sattui jäämään pohjaan viimeiset niin leikarit ja lukot, niin kävin hakkeen vähän lisää. Tarkoitus olisi tänään sitten kalastella vähän enemmän. Skiibohdissa olisi ilmeisesti niin paikkoja, niin tähätäpä sinne, että sinnehän ei tästä ole joku parin tunnin ajomatka, joku 100-150 kilsaa suunnilleen. Palataan jossain vaiheessa. Tässä oltais nyt menossa tänne Norsa Proalle, mutta saa nähdä pääseekö tuota perille asti. En kyllä jaksa täältä perältä asti lähteä kävelemään. Tää on kyllä sen verran huonossa kunnossa tämä tie ja tää tietäkin olisi vissiin semmonen 3 kilometriä vielä jäljellä, että saapa nähdä miten tässä käy. Mä oon joutunut useamman auton ja päästään ohi, että mulla ei tuo etenemistahti ihan hirveen kovaa on, niin päästetään hätäisemmät ohi eikä meitä jonoa täällä. Että täällä kyllä mikään älytön ruuhka on muutenkaan, mutta kuitenkin melko lailla saa puikkelehtiä ja pitää silmät auki, mistä täällä ajaa. Netissä ne kyllä väitti, että suht matalalla etuvetoisella autolla pääsee, niin luotetaan nyt interwebsiin, että pari kertaa toi jo raapi tuolta puskuria Helma otti kiinni, mutta katsotaan. Joo, selvittiin. Aika paskaa tietähän se oli, mutta täällä sitä nyt ollaan kävelemässä tästä joku 2-2,5 kilsaa vielä.
itse sinne pelipaikoille ja vissyä ottiin pikkusen mukaan. Suomalaisia täällä on tosi paljon. Ei täällä muitten maiden autoja ollutkaan kuin suomalaisia. Pikkusen jututin muitakin tuossa parkkipaikalla. Laitahan katsoa mitä siellä näkyy. Lauantai-aamu. Yötä oltiin täällä levähdyspaikalla ja tuonne päin olisi semmonen parisenkymmentä kilometriä, niin tulee skiibo. Nyt tässä aamupalaksi ajattelin vetää vähän lyhyteleitä. Lähtiä sitten ajelemaan kotia kohti. Aika huonosti on jaksanut, tai oikeastaan ei olisi muistanut kuvata mitään loppuvaiheessa. Keskittynyt itse enemmän tuohon fiilistelyyn. Mutta ei maha mitään. Tässä on kuitenkin vielä loppufiiliksiä.